Niin, ennen kuin lähdette. Ihan pikkuinen pyyntövainen. Kyllä se tästä järjestyy. Haetaan hänelle se juttu ja mennään takaisin näyttelyyn. Mitä sitten haluaisit? Vain vesilasin haluan ja nenäliinan valkean ja teetä kerran hunajan tuoreesta teesadosta. Minä haen teetä. Ja kun mä huilin vuotessain, viel pieni pyyntö vain, jos kalan maksa öljyn sais kristallimausteikosta. Vai kristallia? Voi sentään aivan kömmähdin, sain varmaan kurkkutauninkin, kurkit saa tahdon keittoihin ja sinjoista huivin. Sanoiko sinja höpsistä, tarkoitan silkkiköynnöstä ja vielä maito lämmintä ja sitten korvapuustin. Ja koska sattumaan mulla kyseeseen vois varmaan tulla pehmuinen ja lämmin pulla tai kanuunileita ja tuore leipä rukiinen ja Emmental täytteinen piirakoita tarkitsen ja paljon tinjameita. Vieläkö muuta? Olen kiitollinen hoidosta aina loppuun katkeraan. On kuullut, että hoitoa siellä saakin sairastaa. Hellä hoitoa vai mitä, ystävä? Niin, mutta... Niin! Otetaanko siis vielä kerran? Siis vesilasin haluan ja tautiin tajan toimivan. Ja terveydeksi kun aivastan ja ruusut ykkösiini. Myös pastilleita arvostan ja korinaa kun aivastan. Perukin tahdon oikean ja huopaa varpaisiini. Nuo pinsettit pois haluan ja sitten polvi hieronat mä haudutan ja hienonan. Ja koiran kanssa torkahdan myös harmotahdon laulaman. Ja laskenan ja kiemunan ja vielä lisää haluan. Ja vain siksi, että mä juotavaa vain kaipaisin niin päivisin kuin illoinkin. Oi kun jo vihdoin saisikin, pyyntö on pieni vain. Tahdon päästä jalostaen, kuka viimein tois Ups, anteeksi.